asiakasta pois. Ei hei, sulla on aika ilkeä vanhempi, mä en tiedä oikeastaan kuka toi on, mutta... ei tule ikävä sinua, bukinen asiakas, että todella bukiselta ja se ei edes halua, että sä tuut mun kauppaan, joten... Pysy vain pois. Hyi, kattokaa, sillä ei ole kaulaa. Kammottava. Lukiko jossain, että kauppa on auki? Mun tietääkseni ei lukenut, koska sä yhtäkkiä lähetit kävelemään. No mä voisin itse asiassa laittaa shopin auki, koska... Sä yhtäkkiä lähet kävelemään, no okei, älä sitten tuu tänne. Ja joo, tosiaan, hello! Mitsi on pakpa, ja jäljellä jatkuisi vähän My Little Black Meat Shop. Ja mä tota vähän omalla lailla keräsin vähän money, että mulla on nyt se 1 400 kasassa. Jälleen kerran, enää ei mennä lankaan niihin rosvoihin. Doggo! Okei, nyt voidaan ostaa vähän laadukkaampaa taas. Mikä se olisi kallein? Ei me mitään tommosia leluja osteta. Täällä olisi 1 000. Paljonko tämä maksaa? 1 500. Meillä ei ole ihan varaa. Joten me ostetaan tämä 1 000 hintainen, joka on sinänsä vähän riski. Please, älä katoa minnekään. Mä teen sulle sen daggerin. Sä et saa makkaratikkuu tällä kertaa, koska ne on... poissa muodista, toistaiseksi ollos, hyvä herra Denu. Ai niin, ja mä voisin tänkin ehkä klearata. Onks täällä vielä se 9 jossain muistossa? Tuolla se 9 on! Huh! Minä en halua enää muistaa sitä päivää, kun mä näin 9 tuolla listalla. Hello! Grats for the new! Mulla on kuitenkin vähän semmonen pieni semmonen ongelma, että mä enää luota näihin mun asiakkaisiin. Mulla on vähän semmonen niinku luottamuspula, sanotaanko vaikka, että entä jos tapahtuu taas ikävää ja niin. Nämä ovat nopeita. Mä en tiedä, onko se joku juttu, että mitä enemmän päiviä menee, niin sitä nopeampi pitää olla. Ota se, häivy. Voinko mä ottaa se? Ei, mä voi ottaa sitä asetta asiakkaalta pois. Haa, sieltä tulee herra vihreä. Kukaan ei halua tuota Polean variant 2, koska se on ihan kivan näköinen. One hand hammer, I'm hurry. 1 500. Tää on jolo. Tää on todella jolo teko, koska jos tämä nyt kusee, niin kusee aika lailla kaikki. Please, harkko, mene oikeaan kohtaan. Montako sekuntia? 39. Lakkaa sitä! Meillä ei ole koko päivää aikaa, varsinkin tästä tulee vielä jotain ihmeen muotoja. Tästä tulee miekan muotoja 3 kappaletta ja sitten tulee vasta ne... Siinä on hammeri. Saat vähän tällaisen kauniimman hammerin. Ollos hyvä. Mä en pysty ottamaan, mä yritin taas ottaa sen siltä, mutta mä en pysty ottamaan niitä asiakkailta. Tuleeks kukaan asiakkaaksi? Ei please köyhiä. Metsi ei enää tue köyhiä asiakkaita. Hello! One hand sword. Nice. Eli toisin sanoen, meitsi pystyy nyt tekemään virallisesti mitril harkoista näitä aseita. Pitää vaan toivoa, ettei missään vaiheessa käy niin, että aika loppuu, kun nämä donaajat on aika kiireellistä porukkaa. No niin, ollas hyvä. Tällä kyllä kelpaa tapella, vaikka millaista örkkiä vastaan. Pienhän mä saan ostettua vielä kalliimpaa kamaa. Nice! Tuleeko vielä seuraava asiakas? Mikäs lippulappu tämä on? Roskia. Minä en siedä roskia, metsilattia. Mua häiritsee tämä nyt henkisesti. Mene vaikka siihen ja toivo, että joku haluaa ostaa terättömän polearmia. Okei, nyt taisi tulla ilta. Täällä ei tule ketään enää, eli shoppi on kiinni. Ja nyt on aika tutkia nopeasti vähän asioita. Mitä on tutkia? Mua kiinnostaisi todella kovasti, että voiko noista ikkunoista hypätä alas. Pitää kokeilla melkein käytännössä. Ennen sitä otetaan tämä ihana polearmi tästä ja viedään se ylös. Koska mua häiritsee henkisesti sen olemassa oleminen tuolla lattialla. Joten tästä toi mun virallinen pehmolelu. Noi! Minne se uppos? Onks mun sänky oikeesti noin pehmonen, että mun polearmi uppoaa patjan läpi? Kiva. Okei, tästä ikkunasta ei pääse ulos. Harmi. Mä oisin tahtonut mennä, mutta no mennään nukkoon me uuden pehmolelun kanssa. Päivä on 11. Mua kiinnostais semmonen fakta, että voiks tuonne katolle kiivetä? Asiakkaat, mä en tiedä haittaako teitä, kauppa on kiinni vielä vähän aikaa. Mä kokeilen, voiko katolle kiivetä. Tästä tuli vähän tämmönen niin kuin testailupäivä, että joo, hello, kauppa ei ole auki. Ovi on auki, joo, mutta kauppa ei ole auki, koska mulla on parempaa tekemistä tällä hetkellä. Sä varmaan näkin asiakas, että meitsillä on vähän
kehkeellisempää tekemistä kuin palvella teitä. Älä nyt tuijottee tätä kauppaa. Varsinkaan soit rosvousaikoumuksissa niin kuin se eilinen hyyppä, joka oli erittäin tyrkiä. Haha! Sitten hypätään niiden päälle. Mä taidan mennä näiden läpi. Vai että korkeat on lisää, mitäkö mä saisin, jos mä laitan tän näin päin? Uppaanko mä tästä läpi? Mä taidan oikeesti upota näistä laatikoista läpi, että nää niinku... Olinks mä edes laatikon päällä äsken? Okei, mä en edes ollut laatikon päällä äsken, nyt mulla on viisas olo. Mä olin jo silleen, hoo, mä oon näin korkealla, mutta en mä edes ollut korkealla äsken. Typerää, sanon minä. Kauppa on auki. Millä ei nyt muutakaan tekemistä, muuta kuin hetkonen. Tää on sen verran halpaa, että mä voin tehdä tämmösen pienen uhrauksen. Pystyis mä hyppäämään tän päälle? Mä pystyn hyppäämään tätä vasta... Oh, mä pääsen tän päälle. No niin, nyt me tietää mitä me tehdään jossain vaiheessa. Mä ostan järkyttävän kasan näitä bokseja halvimpia. Ja sit me kiivetään katolle. Hoho, mikä suunnitelma! Sä oot epäilyttävä. Mua epäilyttää kaikki liilahiukset tällä hetkellä. Se oli samannäköinen vissiin eilen, jos mä nyt oikein muistan. Mä en tykkää kiireistä asiakasta. Vai onko se, että mulla on päivät niin pit... Hoo, 9 sekkaa, ota ase, ota! Tää menee aika riskiksi. Onko se oikeesti niin, että mitä enemmän päiviä, niin sitä kiireellisempiä nää on vai miten se menee? Pitääks mun nyt oikeesti ruveta niin sanotusti joloomaan ja ostamaan näitä etukäteen näitä juttuja, että... No siinä se, että kun mä oon rahaa, voin ostaa 3 liilaa harkkoa kerrallaan ja vola. One hand sword. Okidoki. Tämä tyyppi haluaa saman kuin tuo äskeinen, joten hän myös saa saman kuin äskeinen. Sä saat tällaisen vähän paksumman terän. Toivottavasti tykkäät uudesta stylista. Se kiiltää. One hand sword. Kaikki haluaa samaa tänään. Tämä on omituista, sanon minä. Pitää varoa, ettei tuo miekkaa pöydässä, koska se olisi vielä itkettävämpää. Nyt on 2 000 rikki! Bing, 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 bing! Ja sieltä tulee taas Lady Vihreä. Docker! Hoho, neiti, sä et tiedä, mitä sä tilasit juuri äsken. Sä tilasit jotain extra super hyper kallista. Sä nimittäin tilasit 1 500 tikarin juuri äsken itsellesi. Eli tässä on pelin kallein ja viimeinen harkko, titanium. Se on mustaa. Aika kauniin väriä. Minne tonne? Oikein minne mun se krippi meni? Mutta joo, tää on aika kallis, joten donaaja, ole valmiina maksamaan maltaita. Ja ei, sä et saa makkaratikkua tästä. Sä saat tästä jotain vielä parempaa kuin makkaratikun. Ne eivät ole enää muodissa. Nyt on muodissa tällainen pieni terä. Toivottavasti se ei vaikuta hintaan. Ole hyvä. Nyt sä voit mennä piikittää jotain oikein salamyhkäisesti. Ja paljonko tästä sai? Oho, okei. Toivottavasti noin ei käy sit, kun mä rupean rakentamaan. Koska mun idea on se, että mä tosiaan kiipeisin katolle. Voisi niinku rakentaa tänne semmoisen portaikon, mikä niinku menee ylös. Onks nyt tosissas peli, että mä yhtäkkiä menen näiden läpi? Niinku sille serious? Okei, mä yhtäkkiä menen näiden läpi. Tämä on buginen peli. Eka mä en mene näiden läpi, nyt mä menen näiden läpi. No, okei. Sinne meni se kiipeilyidea. Me ei voida kiipeillä, koska yhtäkkiä laatikosta tuli läpimeneviä. No, ainakin meillä on näitä päätypaloja, jos jotain. Näistä ei voi valittaa, etteikö näitä riittäisi ja olisi vaikka muille jakaa. Mitä saisi olla? Polearmi! Nice. Teitsi saa 1 000 maksavan tuon ja sitten tuon ja päädä pim, päädä boom! Se on sininen! Piru vieko kaunis väri. Tää peli tietää, että metsi tykkää sinisestä. Oikeastaan se ei tiedä, kun täällä on vain 1 sininen ingotti, mutta... Ihana väri. Sä saat todella kauniin värisen polearmin, jäpä. Sun pitäisi olla onnellinen tästä. Todella kaunis yksilö. Noin, ollos hyvä. Mitenkäs sanotaan? No okei, sä et sano mitään. No niin, mitä saisi olla? Dago. Höplää! Ja sitten mennään tekemään mustaa. Nyt vois tehdä oikeastaan makkaratikun, koska toi... Työajo näyttää aika symppikseltä jäbältä, joten se saa makkaratikun, jotta sen symppisyys pysyy läpi sodan.
Ja että se myös selviää sen sodan, koska näyttää suhkot kalpeelta, että se on varmaan syönykkä pariin päivään. No niin, Titanium. Ollas hyvä, siinä on sua grillitikku. Hyvää päivän jatkoa. Gratsword, okidoki. Tää on sitten tyty todella kallis miekka, että jos sä et tätä, oho. Tää on aika, hetkonen, mä tajusin äsken, että mä ostan jo näitä liiloja täällä. Uhuhu, meitä tekee liilaa Gratswordia täällä, kelakkaa sitä läppää. Tosi mä en tiedä, miten kauan mä teen sitä, koska sillä on enää 27 sekuntia. Mulla on kiire. Mulla on kiire. Äkkiä. Nyt on kiire, jos joskus on kiire. Hoplaa! Sanoi Taneli, kun hyppäsi hissistä. Se oli millisekunnista kiinni, etten mä ois ehtinyt. Mut siitä sai aika kivat massit, hei. Mut joku siinä tuli kiire. Mun pitää varmaan oikeesti ruveta tekemään etuaikaan näitä. Pole arm. Muuta kuin, että tämä saa taas makkaratikun vaihteeksi. Ne alkavat tulla taas muotiin pikkuhiljaa. Mä en kyllä tiedä, minkä takia ne alkaa tulla muotiin. Mutta no, nää jäbät tykkää niistä. Ole hyvä! Gratswordi. Mä en kyllä tiedä, kannattaako mun tehdä sitä liilaa. Tai no ehkä mä teen sen liilan jolo. Jos ei se mene tälle tytylle, niin kyllä se menee jollekin toiselle, että hei, ei se ole mikään menetys. Älä välitä, että nää lentelee lattialle. Oh, kattokaa oikeesti sen kelloa. Sekunteja. Ei, se meni miekka kivessä pöydässä. Voi juku, mä olisin ehtinyt. Tuletko irti sieltä tämän päivän aikana? Please. Irti. Tule irti sieltä! Inhoan tätä pöytää, asiakas, älä tule sisälle. Mulla on miekka pöydässä ongelmia täällä. Mitä sä haluat? Kreat hammer. No tässä olisi sulle hammeri, jos mä saisin tää irti. Se on puoliksi lattian sisällä. Mä en taida saa tää miekkaa irti. Paljonko mä menetin? Oh shii, mulla on pakko saa se irti. Mä menetin liian paljon. Voi juku! Älkää ikinä tehkö liian lähellä reunaa näitä aseita. Näin käy, jos tekee liian lähellä reunaa. Miekka pöydässä sentään. Tule irti. Tule ulos sieltä. Hello, meitsillä on ongelmia. Älä meitsistä välitä, älä välitä. Tutusta vaikka paikkoja. Oo niinku kotonas. Mä vetelen täällä miekkaa pöydästä ja lattiasta irti. Kyllä se tästä irtoaa pian, älä huoli. Voi juku poju. Oi, se tuli enemmän ulos. Mä saan sen pikkuhiljaa. Kattokaa, se valuu itse aivan juuri. Aivan juuri se on ulkona sieltä. Toivottavasti se ei bukaa sille, että kukaan asiakas ei ota sitä, koska niinkin voi käydä. Mitä sä haluat? Please, sulla on ostaja. Täällä on ostaja. Ota. Se bukasi äsken. Olet voittaja. Kirjaimellisesti. Hän oli voittaja. Hän oli komea, kaunis voittaja. Selvittiinkin siitä ongelmasta kunnialla niin sanotusti. Pole armi, vai että tahdot sinä kalliin armaan? Sä saat nyt makkaratikun myös. Makkaratikut on paljon kivempiä kuin normaalit. Ole hyvä, dunaaja. Ulala! 3 tonnia! Bing, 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 bing! No niin, kokeillaanpa sitä operationia. Asiakas, no! Hei, sä varhaat! Miten sä teleporttasit sen aseen itelle siitä pöydältä? Sä olit ovella yhtäkkiä. Minä otan sen sittenkin. Se tuli pitkä näkymätön käsi, joka se... Thank you. Tää menee kyllä aika millisekunneille tää touhu, mutta hei, shop is closed. Ja sitten mä muistin äsken, että joku ei kysynyt, voiko harkkoja yhdistellä. Tuo. Ei tää mikään paha hinta oo. No ja sitten ostetaan nämä harkot, laitetaan sulatukseen ja kokeillaan. Voiko nää yhdistää tai voiko näistä yhdistää mitään? Jos voi, niin miten niistä tulee? Tuleeko niistä joku upea yksilö? Että jos tulee, niin meistä rupeaa tekemään sekayksilöitä. Okei, eli toisin sanoen näitä ei voi yhdistää, joka on todella sääli. Tässä ei tule enää sitä hakkausääntä. Eli ainakaan noita ei voi. Sitten multa kysyä tätä vesijuttua. Tästä vedestä ei tapahdu mitään, se vaan menee sinne veteen ja sit se vaan on siellä vedessä. Oho, sori. Minä haluan sen aseen!
Joo, tätä asetta ei kyllä pysty ottamaan tältä asiakkaalta. Sääli. No tulipahan kokeiltua pariin otteeseen, nyt oikein virallisesti ja aiemmin vähän silleen epävirallisemmin, mutta valitettavasti sitä ei pysty ottamaan. Saisiko dakkeri? One hand sword. Mä huomaan, että sulla on kiire. 40 sekkaa. Luuleko oikeesti, että mä ehdin tehdä sulle 40 sekunnissa? Oh, 1 sekunti, ota se! Tää on tämmöstä bumerangia. Ota se, mä etsin heittää, se ota koppi. Aika riskipeliä, se jäpä otti miekan kiinni. Mut ihan kiva, että ne voi niinku tossa oven ulkopuolellakin silleen, metsi ottaa sen. Me saatiin tän jakson aikana 3 tonnia rikki, mutta mä vähän tuhlasin sitä, joten se ei nyt ole tasan 3 tonnia, mutta saatiin paljon uusia asioita, mä kokeilin kaikkia harkkoja tässä, eli peli on niinku harkkojen osalta, kaikki harkot on käyty läpi, ja ensi episodissa katsotaan mitä hauskaa keksitään vielä, ja eikä siinä oikein muuta, että mä toivon, että tykkäsit tästä episodista, antakin se piukkua. Ja hei, jos te olette uusi tällä kanavalla, kattokaa eka episodi ja muutkin osat tästä. Mä suosittelen lämpimästi, mut joo, heippa!